Se ei muuten uni tuu, niin sitten ota Unikuu. Eli ollaan täällä Vormussa ja te valmistatte Unikuu vuodenvaatteita muun muassa. Muun muassa, kyllä. Minkälainen on se hyvä tyyny, joka edesauttaa parempaa unta? Meillä tyynyt tehdään kuidusta, joka pyöritetään palloksi. Ja kun se on pallokuitu, niin se pystyy pesemään ja pistämään kuivausrumpuun. Et meidän tyynyt tykkää pesemisestä mieluummin liian usein kuin liian harvoin. Kuinka usein se tyyny pitää kokonaan vaihtaa? Mitä sä sanoisit? Se riippuu niin ihmisestä, kuinka paljon sä hikoilet ja kuinka paljon erittyy päästä rasvaa ja hikeä. Mutta jos siitä pitää hyvää huolta ja pesee tarpeeksi usein, niin kyllähän se kestää vuosia. Et mullakin on mökillä Vormun alkuajoilta oleva tyyny siellä, joka on aina kun sen pesee, niin se on kuin uusi. Et onko se vähän niin, että ihmiset ajattelee, että kun mulla on se tyynynpäällinen ja mä niin kuin sitä tyynynpäällistä vaihdan kuitenkin kohtuu usein, niin se riittää. Joo, mutta se ei riitä aina eikä kaikille. Jos on siistinukkuja eikä hikoile, menee aina puhtaana sänkyyn, puhtailla hiuksilla, niin ei se likaannu se tyyny. Mutta kyllä tyynyliinankin läpi menee. Toki on tyynysuojia, jotka pistetään tyynyn ja tyynyliinan väliin, mutta kyllä sitä täytyy pestä sitä tyynyä. Meidän tyynyt saa myös laittaa kuivausrumpuun. Kuivausrumpu pöyhii ne ihanan pehmeiksi, kuohkeiksi, ei tarvitse itse möyhiä. Mutta sitten entäs tämä? Se on varmaan makukysymys. Onko se sitten sellainen niinku pehmeä, pullea, semmoinen tyyny, vai onko se vähän niin kuin semmoinen niskatyynytyyppinen? Et se on vaan, onko se lukkujasta kysymys, vai mistä tykkää? Mistä tykkää ja millainen patja ja petari sulla on? Onko sulla selkävaivoja, niskavaivoja, päänsärkyä? Et sit meillä on semmoinen muototyyny, että pääsee itse lisätäyttämään tai ottamaan pois, niin se on yksi hyvä vaihtoehto sille, jos mikään tyyny ei tahdo tuntua omalta. Entäs sitten ne peittoasiat? Kannattaisi ehkä ottaa harkintaan se, että kun on erilaisia vuoden aikoja. Joo, ja varsinkin henkilöt, jotka hikoilee, niin nyt on kesä tulossa. Niin kesäpeitos meillä on 80-grammanen vanu, kun siinä taas peruspeitossa ohuin on 200 grammaa. Et se on yli puolet ohuempi. Sitten on 200, 300 ja 500 grammaisia peittoja. Et se 500-grammanen on sitten jo, silloin kun sähkön hinta pompsahti, niin silloin siitä tykättiin, mutta se on monelle liian lämmin. Te olette myöskin paikka, missä voidaan tilata mittojen mukaan. Näihin peittoihin palatakseni, niin meillä on myös erikoispitkiä peittoja. Tehdään myös muistaakseni 240, mutta myös pidempiä. Ja sitten just nämä niin sanotusti veneilijöiden tai matkailuautojen. Patja lähinnä, ja patja tai petari on heidän se ongelmallisin juttu. Aina on joku kaari johonkin päin tai veneissä on kaltevuuksia, niin kaikki ne pitää ottaa huomioon, mutta kaikenlaisia tehdään. Kuinka pitkä on se toimitusaika? 3-4 viikkoa. Onko sitten tyynyissä näitä tämmöisiä vartalotyynyjä, kaikki tämmöisiä asioita? Kuinka suosittuja ne on? No vartalotyynyt ja U-vartalotyynyt on aika tykättyjä. Ja U-vartalotyyny on niin kuin, että siinä on 2 vartta ja sitten siellä on vielä kaari päälle. Jos sä nukut kyljelläsi ja sulla on tässä vartalotyynyt, sitten tykkäätkin kääntää kylkeä toisenpäin, niin se vartalotyyny on sieltä toisella puolella ja pään takana on myöskin tyyny koko aika. Monta kertaa sanotaan myöskin, että sit jos on parivuode ja patjat ja nämä sitten on niinku henkilöt on ihan eri kokoiset ja painoiset. No yleensä se on just niin, että sit jos on hyvin eri painoiset, niin molemmille oma patja, mutta petari voi olla yhteinen. Mutta patja on myöskin niin, että jos sulla on vahtomuovipatja, mä oon joskus kysynyt, että kuinka kauan niillä annetaan takuuta sille patjalle, että miten mä voin sanoa asiakkaalle, niin 8-10 vuotta oikein käytettynä. No sitten tulee kysymys, mikä on oikein käytettynä, niin patjaa täytyy kääntää päällipuoli alapuoleksi, päätypää jalkopääksi koko aika, niin kuin pyörittää säännöllisin väliajoin, et sä nuku siinä samassa kohdassa. Muuten siinä samassa kohdassa on aina se lonkan monttu tai päämonttu. Ja ne peitot myöskin, että pistää pesukoneeseen ja kuivausrumpuun. Ja sitten on olemassa vuodessuojia, jos semmoisia tarvitaan. Jos on pieniä lapsia talossa, niin kannattaa suojata kosteussuojalla vuoteita. Onko se makukysymys tai näin, kun puhutaan lakanoista? Satiini on yksi, mikä on tykätty, ja sitten on perkaali. Mutta jos on 100 puuvillaa tai lähes kokonaan puuvillaa, niin se tuntuu mukavalta.
Tämä on niin lähellä, tänne on helppo tulla. Mutta sitten on aina se, että on myöskin se verkkokauppa. Verkkokauppa, joo, palvelee 24/7.